niin, että ne luulisi tänään jotain muinaisaikaisten niin voi, joo. tekijöiden juttuja. Mitä tuossa pellollakin porhaa muistan? Joo, sehän kulkee tuolla noin metsissä ja pelloilla pitkän matkaa. Se on muuten tämmönen juttu, että jos tää saa säilyä tällaisena, niin se voi joskus tulevaisuudessa, meidän sukupolvesta on kulunut tuhansia vuosia, jos ne vielä on noin kivet tuolla noin, niin saattavat sikäläiset arkeologian tutkijat, jos ne eivät tiedä tästä meidän sivilisaatiosta mitään, niin ihmetellä, että mikähän tää oikein on. Onko oikein auto tuolla nyt vai? Joo, on. Onko niitä siellä? Siellä on jo ainakin yksi auto. Yksi auto. No, laitetaan sitten toinenkin siellä. Joo, Pertin auto. Onko siellä muita? Ei. Näyttää siltä, että vielä ei kauheasti vasemmaa paikalla, mutta tuosta ilmeisesti vielä antennia syntyy. Sitä on aika hyvin niin kuin kelattuna kuitenkin, etteivät ole solmussa. On tullut iso virhe. Se lauta sieltä saapuu vanha rintama mies. Radio. Siellä on radio. Olisi kyllä nuorempi mies tarvinnut olla kantamassa. Siitä se aseman teltta pikkuhiljaa nousee, kun on ammattitaitoisia miehiä. Niin, se kävi käteviltä miehiltä. Jokohan nyt meni oikein. Samuli ihmettelee, että mikä se on. On, erikoinen. Viriteellä. Siinä se paluu niin sitten ilmeisesti on. Kato, kun tässä on taas tällä. Näistä ensimmäistä liitetään, kun tonne vesi on. Niin. Paluu niin vesijäähdytys. Joo. Ajetaan niin kovilla tehoilla. Ajetaan. Kymmeniä watteja, niin kyllähän se. Nyt on lokin pyöräpojat. Kohta tästä pääsee konjakin ääreen. No niin, mutta minä käytän vain ulkona. Henrikistä on oikeassa välissä. Silloin varovasti, ei tule kenenkään otsaan. Omaasi esimerkiksi. Nyt on hyvä. Joitais me tämän kiven mukaan sen. Ei aika kipeä enää. Ja jaksa vetää. Niin, vetääpäs nyt narusta. Otetaan rauhallisesti. Niin tehdäänkin. Kierukka. Jotain kuvaa pylvään. Ja koivu lähtee mukana. Ja sitä varten meillä on tuo rima otettu tuonne. No niin. Meille vetin hyvä. Oi katsohan vaari tuota hauvaa. Katsopas vaari tuota Dipolia, joka ikkunassa mulkoilee. Siellä on Dipolin toinen pää nousemassa kohti korkeuksia ja taivaita. Käydään hakemassa. Puuttuu tästä. Tästä tuohon. Nähdään. Tuntuu, että olisiko viestiliikenne vaiennut niin hiljasta. Niin, just. Niin. Minusta meillä oli vielä nyt kuulokkeita. No hetkinen, niin siihen kuuluu toi pelilauta tuohon. Joo.
Joo. Se on ihan ymmärrettävä varmasti se on. Tää tuli sähkötysavain kuulla. Niin ylpeä. Niin. Pääesikunnan HF-radioryhmän johtajana. Mä tiedän, aikaisemmin mä olin sotilas siellä, niin näitä oli siellä. Mä sanoin, että yksi majori sieltä, niin, että tämmöisiä tehdään Lylyssä. Näitä saa Tampere kaupasta ostaa, että tehkää meille Z-matsi. Meillä oli tämmöisiä näin. Niin. Näitä siis Niin, mitään mitään. Ei. Mä sanoin, että Z-matsi Se ihan vaikuttaa minusta ihan kohtuullisen suorassa olevalta ainakin. Vaikka eihän se siihen vetämiseen tietysti välttämättä vaikuta, jos siinä joku asteen heitto olisi. Ollaanko Lamilan Dekka-asemalla? Siinä se on mielenkiintoisia antenneja. Onko nyt sitten tää DGPS tämä? Siinä se lukee, että merenkulkulaitos ja tollasia. Niin, siinä näkyy nämä mastot nyt toiselta puolelta sitten, että yritetään vetää nyt johonkin vähän lähemmä. Se käsivarallisesti vähän on huonoa, mutta Niin, kun mun on kesäaika, niin me ollaan 3 tuntia eellä UTC:stä. eli nyt on normaali. Ei nyt ole normaali aika, nyt on kesäaika. Kesäaika on normaali. Ei ole. Ei olekaan. No niin. Siis 6, 15 ja 17 yli mitä se on? Tulla vaikka pandilla. Toi on toi antennivirtamittari, niin se on huvittava, kun se paukkuu aina sinne peräseinään. Että mä oon miettinyt, milloin se neula putoo siitä. Kohta se putoaa. se aina tak. Lähetyksen tahdissa. Onkohan todellakin keli niin mitätön, että noin heikosti kuuluu, vaan meillä Vermeissä vika. Kuuluuko se mitään? Kuuluu mitään, mutta helvetin hiljaa. Joku OH2, mutta hyvin hillitysti kuuluu. Kyllä tässä kakkosten pitäisi kuulla. Ei silläkään kukaan tunnu kyllä vastaavan eikä vastata myökään. Jos nyt onkin se tilanne, että kaikki istuu tolppataajuulla koolaamassa ja kukaan ei vastaa kenellekään. Joo. Se on. Siitä me 5. Vitut me siitä.